Heipä hei. No niin. Joku naapuri jossain toisessa talossa ilmeisesti niin oli päättänyt heittää roskiin omaa tietotekniikkaansa, vanhaa tekniikkaa. Mutta se oli tehnyt sen vähän väärin siinä mielessä, että se oli jättänyt kolme tietokoneen raatoa tonne roskiksille ja niin semmoistahan ei saisi tehdä. No mutta hyvä, että oli jättänyt, koska mähän on tämmönen retro-innostunut hullunörtti, niin mähän sitten tietenkin nappasin yhden niistä mukaan. Kaikista vanhimman nappasin mukaan. Mä en ole ihan varma vielä, että mitä tää tekniikka on, mutta katsotaas, mitä meillä on löytynyt. No niin, kun se siellä hangessa oli se kone, niin mä nyt oon yrittänyt sitten mahdollisimman paljon saada talteen sieltä ja otin äkkiä kotelosta irti, siinä on kiintolevy. Siinä on kirjoittavaa DVD:tä, vai siis anteeksi CD:tä, ja sitten olisi diskettiasema, mikä on muuten todella hyvän näköinen, ja siis kattokaa ne. Mut joo, mennään siihen siis, kattokaa. Siis ihan uskomattoman hyvä. Mut joo, mennään niihin kohta. Sitten tietenkin siinä on emolevy, ja sitten oli näytönohjain. Ja poveri. Mä en ole tuossa poverista tietenkään enää ihan varma, että kannattaako tässä yrittää, että kun se oli siellä hangen puolella, niin sinne on saattanut mennä vähän sitten jo vähän liikaakin noita. Nämähän ei sinänsä, että jos ne nyt vähän kosteutta saa, niin se riippuu, että miten paljon ja mihin kohtaa, mutta mä veikkaan silleen, että nämä kaikki tässä, paitsi toi virtalähde, jopa emolevy on ihan ok. Että se ei ole niin maailmanloppu siinä kohtaa, kun ajatellaan. No tässä on sitten se koppa, mihin mä ihastuisin eniten. Mua harmittaa ihan hirveästi nyt se, että tähän ei ole niinku tavallaan sitten sitä toista peltiä, että on vaan toi takapelti jäljellä siellä, mikä on tossa. Mutta niinku, ei sekään nyt ole niin paha juttu sitten silleen. Siellä oli hirveästi pölyä, ihan uskomattomat määrät. Mä olisin halunnut kuvata heti tätä hommaa, mutta kun mä halusin sitten pelastaakin mahdollisimman paljon siltä kosteudelta, niin mä äkkiä purkasin tän, mutta kattokaas mitä tää näyttää. Siis kattokaa nyt. Juman kauti. Siinä on. Siis nyt on. Oi juman kekka. Kattokaa nyt. Siis joku heittää tällaisen pois, kun sä ymmärrät, että tää on niinku. Siis tää on kultaakin arvokkaampi. Siis kattokaa nyt sitä. Siis siitä huokkuu 90-luku, voi herra jestas. Miten uskomattoman hieno laitos. Ja siis pelkästään, että jos ei nyt noin toimi, niin kyllä mulle tänne sisälle koppaa löytyy tavaraa. Että ei siinä sen, mutta siis tämä on uskomattoman kaunis laitos. Siis vau. Olisiko mun pitänyt dyykata niitä roskiksi, että jos sieltä olisi löytynyt jotain aikakauden näppiksiä ja sellaisia, niin en tiedä, mä menen ehkä vielä takaisin. Mut siis, kattokaa nyt, miten uskomattoman hieno laitos. Onhan tää varmaan jotain 2000-luvun jälkipuoliskoa. Siinä on esimerkiksi virtalähde. No en tiedä, mut siinä on aika hyvä paikka virtalähteelle. Niissä ei oikein välitetty niissä ihan ekoissa, mutta kai tää jotain. Tää on kuitenkin niinku, no en tiedä, 99, 98, jotain sellaista, 97. Max. Tää on 2001 vuodelta. Korjatkaa, jos olen väärässä. Tässä on tällaisia, missä sen tunnistaa sitten, että mikä tää koppa niinku on. Mä en tiedä, mitä toi tarkoittaa. Se on niinku bootstrap. Joo, niin. Eikö sellainen ollut joku semmonen firma joskus? Se on tietokoneyritys. Bootstrap. Tai mä muistan ihan väärin. Mut joo, siellä olis nytte. Ja sitten, että mä en sit tiedä, mikä tää niinku on. Se voi olla joku K6 AMD:n rossu. Tai sitten joku Inteli. Miettikää, jos se olisi semmonen. Mä en ole kattonut sen tarkemmin. Ja mä annan niitten nyt kaikkien olla tässä vähän aikaa. Ne nyt saa olla noin. Ja sitten tää kotelo on siitäkin hieno, että se tosiaan toi lähtee toi emolevy kelkka tavallaan tuolta pois kokonaan. Siis vitsi mikä kotelo. Siis se koteloa mä ihastuin. Että kiitos nyt kovasti sille naapurille, joka tämän lahjoituksen on sitten tehnyt. Et kiva, kun rikoit lakia ja laitoit tietotekniikkaa ja sertuotteita niin tavallisen roskiksen eteen. Onhan tää kierrätystä kuitenkin.
Niin ei tässä kukaan tavallaan väärin ole sitten tehnyt. Siitä saa hakea sitten, kuka ottaa, mutta niitä kun ne on märkiä, niin niitä ei sitten laita suoraan sitten missään nimessä virtoihin. Mä annan näiden olla. Mä kääntelen noita välillä ja silleen. Kiintolevy tietenkin, mä nyt tarkistan, että onko se ehjä, mutta mä en mene tutkimaan kenenkään omia henkilökohtaisia tiedostoja, että se menee tyhjäksi sitten. Mutta ei noita idelevyjäkään nykypäivänä liikaa enää ole, että kyllä tommonen kelpaa. Joo, tämmönen löytö. Siellä olisi kaksi vielä, pitäisikö hakea? Niin, siis. Mut miettikää, siis toi kotelo on ihan uskomattoman tyylikäs. Se oli tosi pölyinen ja likainen, että mä joudun sen kuuraamaan vielä ihan kunnolla, mutta kyllä mä oon tyytyväinen tästä löydöstä. Ja siis nää käveli suorastaan vastaan mua. Siellä olisi noit kaksi vielä, mutta ne oli vähän sellaista uudempaa ja semmoista niinku sellaiselta aikakaudelta vähän niinku, että ne ei ole sitten niinku retroa, eikä ne sitten ole oikein niinku uuttakaan, että ne on siltä välimallilta ja ne on semmoisia turhia, mutta tää on mielenkiintoinen. Siinä on AGP-väylä kai, eikö se ole AGP-väylä? On. AGP-väylä tossa vielä, että se on sitä aikaa. Mutta toi kotelo on taatusti vanhempi kyllä. Mut on se niin tyylikäs. Mä en malta odottaa sitä hetkeä, kun mä pääsen painelemaan virtapainiketta ja laittaa koneen päälle. Siis onhan se, kattokaa nyt. Näitä lisää, kiitos. Täältä, tähän. Mistäs teille saa?